käyn töissä, olen karvanaama, kekäläinen 22, hirveet viikset ja parta, se naisia pelottaa. Kauhea partanaama, pitkät hiukset, ei ole porkkareita, vaan uutsi, niitä käyttää lännen tyypit. Jos et ole koskaan ees bootsia nähnyt, kannattais lähteä opettelemaan, mitkä ovat bootsit ja miesten kengät, mitä minä käytän. Onko nämä korkokengät? Ei ole vittu. Tässä on tää kanta asturi, tää kopisee maahan ihan asti. Ois korkokengät jalassa. Justiin meni housutkin vaihtoon äsken, mitä sen jälkeen. Hei! Kuuhuu ja vielä kerran kuuhuu. Se on luikaus, kun se lähtee. Aloita mauttaa sen kasi. Vittu. Tää on paha. Saatana paha. 666. En oo syönyt keksiä yhtään. En ole syönyt keksiä. Olen kekäläinen lampaan syöjä. Yritin heittää eilen lampaan Molokin kitaan. Suoraan Molokin kitaan. Se ei pala takaisin. Korona täällä. Meikä menee yksin tekemään mellakkaa. Saatana. Meikä lähtee yksin. Jahumaan siihen eduskunnan portain jahumaan ja heittelemään kiviä ja polttopulloja ja megafonilla ääntä. Ja Pirkanmaalta joutuu suihtolla vesiletkulla ja muutenkin taututtamaan. Näin on! Kekäläinen 22. Lampaan syöjä. Kekäläinen 22.